Toki, Sami Toiviainen, miten sinä analysoisit ottelun ratkaisut ja ottelun tapa? Onnittelut KTP:lle runkosarjan voitosta. He teki tänään etenkin omassa puolustuspäässään tiettyjä asioita erittäin hyvin, mikä teki meidän niin kuin palloskriinin pelaamisen välillä hankalaksi. Välillä se sujui ihan hyvin sitten taas välillä tuli vähän semmoisia, niin että pallo jämähti. Se jämähti joko Bojanille tai se jämähti sisään välillä Childsille ja sillä tavalla me ei nyt KTP-tasosta joukkuetta voiteta. Neljän jakson alku oli oikeastaan se isoin ratkaisu tässä. Siinä pelattiin 0-0 jonkun aikaa ja molemmat heitteli vuorollaan ohi. Ja siinä jos myös saatu muutama kori ja menty edelleen, niin lopputulos olisi voinut olla toisen näköinen. Sitten pidettiin Brandon Jefferson ekalla puolella. Pidettiin aika pitkään, se kohtuu hyvin. Ja sit ei nyt tullut meille yllätyksenä eikä varmaan kenellekään täällä, että kun peli ratkotaan, niin hän on varmaan sarjan kovin pelaaja siinä, mutta niin kuin Juho totesi, pienet asiat, pari puolustuspään nukahdusta, et etenkin ekalla puolella, niin voi olla, että mekin tiedetään, että Jukka osaa heittää, kaksi turhaa apua, tai liian syvää apua Jukka vapaana, muutama semmoinen close out lähestymistilanne, mistä sitten Ulmer pääsi ajamaan, mitä ei oltiin niin kuin sovittu, että tehdään toisella lailla, että kyllä nämä on niitä juttuja, ja parempi joukkue voitti, joka oli niin kuin ei nyt 40 minuuttia KTP:kään kurinalainen ollut, että kyllähän ne Juhan kolmaset oli molemmat esimerkiksi sellaisia, että Ponttiksella pari verisuonta kyllä siinä kohtaa pullistus on ihan varma. Että niin kuin tällaisia pieniä virheitä teki molemmat, mutta me ehkä sitten muutama enemmän ja he pysty hyökkäämään ja tietyllä lailla puolustaa ne muutamat tilanteet sen verran paremmin, että ihan oikeus oli, että Kotka voitti. Sitten varmaan niitä lähdetään korjaamaan, jotta playoffissa sitten joskus pitkän ajan päästä voisi olla mahdollisuus pelata vaikka uudestaan. Joo, siis totta kai. Mennään nyt ensin. Me valmistaudutaan nyt 6 tunnin kotimatka siihen Pyrintöön ja katsotaan huomenna siitä, että tarviiko se 6 tunnin työ heittää roskia ja vaihtaa se sitten johonkin muuhun. Että tämähän ei ole niinku mitään ammattilaisten hommaa. Sen verran mä tästä koko jupakas nyt sanon, tulkoon sakot tai ei, mutta niin kyllähän täällä pidetään meitä valmentajia ihan pellenä. Että mä käytän nyt oikeasti yöhön asti aikaa, kun me mennään kotiin. Jos huomenna kerrotaan, että te pelaattekin vaikka Lahtea vastaan, niin sen jälkeen voi olla, että mäkin laitan Twitteriin pari sanaa sitten tästä asiasta. No joo, laitetaan kaikki he. Hyvä, mitäs Samilta sitten muuta? Kerron näistä poissaolijoista jotain, mikä heidän tilanne on. Tai miksi on? Kanerva on alarajavamman takia pois toistaiseksi. Ja Mangaan oli varotoimenpiteenä vaan pois tänään, ettei vaivat pahene. Että ainakin Mangaan on playoffseissa varmasti pelikunnossa ja Antti tuskin vielä ihan ekaa peliä kerkeen. Niin semmoinen asia Samilta, että kun Kataja teki valituksen tästä liiton päätöksestä, niin mitä sitten Karhu meinaa, kun Karhu tehdään nyt valitusta? Katsotaan kysyä tämmöistä asiaa. Jäskö se meidän nyt tehdä, koska me tiputtiin kolmanneksi. Me nostais toiseksi. Toi oli hyvä. Sun pitää kysyä Mikki Perälältä tästä. Mä en kuitenkaan päätä sitä, mutta ei me tehdä. Ei tehdä. Ei todella. Hyvä. Kiitos Sami. Kiitos. Sitten kotijoukkue Anttomir Lujubo. Samoin kuin Hompallekin onnittelut voitosta ja onnittelut runkosarjan voitosta. Spasiba. Kansainvälistä meininkiä tänään. Tuossa Sami analysoikin muutamia tilanteita, varmaan ne Juhon kolmaset oli vähän semmoisia hikeä otsalle nostattavia, että siinä pikkasen lipsahti oma konsepti. Joo, ennen kuin mä vastaan sulle tuohon, niin mä haluan lämpimästi onnitella Samia hienosta kaudesta uuden joukkueen kanssa ja eritoten haluan onnitella mun omia pelaajia siitä, että ymmärtääkseni 21 vuotta siitä, kun viimeksi KTP on runkosarjan voittanut ja tänään me tehtiin se tuolla joukkueella. Me ennen kautta sovittiin yhdessä tiettyjä tavoitteita joukkueen kanssa. Yksi niistä tavoitteista oli se, että kun runkosarja loppuu, niin meillä on 29 voittoa. Me laskettiin se tietyllä kaavalla ja mietittiin se kimpassa ja meidän tavoite oli voittaa tällä kaudella 29 voittoa. Tai ottelu. Ja on äärimmäisen ylpeä ja onnellinen mun pelaajan puolesta, että he myös tämän teki. Nyt tietysti kaikki nollaantuu ja sitten mennään seuraavaan vaiheeseen. Tähän peliin meillä on edelleen se sama vamma, mikä meillä on ollut vähän aikaa, että kun meillä niin
tulee niin sanotusti mustia hetkiä, niin ne hetket kestää. Mielestäni tänään oli positiivista, ne ei kestänyt niin kauan kuin ne kesti lauantaina Helsingissä ja lauantaina ei kestänyt niin kauan kuin viime keskiviikkona tai kotona. Silloin se kesti lähes 40 minuuttia. Mutta kun meidän suunta on mun mielestä tällä hetkellä ihan oikein. Tiedettiin, että kun Mangano puuttuu Karhun rosterista, niin meidän entistä tärkeämmäksi tulee se, että me ei voida olettaa, että me voitetaan levypallot, vaan ne pitää voittaa. Siinä tuli kaksi mustaa hetkeä, kolmannen neljänneksen alkuun ja neljänneksen alkuun, jolloin Karhu haki mun mielestä kolme hyökkää levypalloa putkeen ja neljä hyökkää levypalloa putkeen, ja molemmissa lopputuloksena oli kori. Ja ne on niitä, niin kuin Sami sanoi, että niissä voi niska napsahtaa helposti, kun semmoisia tilanteita tulee. Tai toissaan taisi saada virheen. Joka tapauksessa, molemmissa päissä, kun semmoiset mustat hetket, kun tästä mennään eteenpäin, niin saadaan minimoitua, niin kaikki on ihan hyvä. Miten joukkue käyttää seuraavat päivät? Joukkue käyttää seuraavat päivät, että huomenna on joku avoimet harjoitukset, jotka liitto on määrännyt pidettäväksi, eli huomenna on pakko harjoitella. Ja lauantaina harjoitellaan ja perjantaina harjoitellaan, lauantaina pelataan, tietääkseni. Hyvä. Mitäs? Penkithän tuli tänään hyvin apuja, että siitä on varmaan iloinen, koska aloitusviisikon pelihän tökki jonkun verran sitten ihan ensimmäisiin minuuttien lukuun otan. No en mä sanoisi, että se tökki välttämättä, mutta tietysti jokaisella on mielipiteet omiin juttuihinsa. Meillähän se ensimmäinen tökähdys tuli siinä, kun vaihdettiin ensimmäiset pelaajat, mutta sen jälkeen tietysti tässä voisi nyt vääntää vähän vitsiä, että Jukalla oli vissiin lisenssi kunnossa, että niin se päätti käyttää ne heitot sisään. No niin, sitten yleisö koittaa pysyä nyt lestissään, tai sitten tästä eteenpäin tämä tilaisuus valitettavasti Koripalloliiton käskystä, niin on suljettu tilaisuus. Meillä on täällä erikoislupa pitää avoin, ja tämä on sujunut erittäin hienosti tähän asti, ja toivotaan, että se sujuu vielä kauden loppuun asti. Niin. Se, millaisen energiaboostin Miikki Kuusisto tänään toi, niin sehän oli aivan fantastinen. Ja totta kai Jukan heitot ja mä oon äärimmäisen onnellinen siitä, että veikkaan, että on meidän joukkueen mahtavan kapteerin pienoinen apina tipahti selästä tuossa niin heitosta, minkä se pani sisään tuloksi. Äärimmäisen, kaikki jätkät on annut panosta koko vuoden tässä. Se oli tietysti kiva nähdä, että sitä on onnistunut. Joo, kiitos. Hyvä. Kiitos Anson. Kiitos yleisölle. Ilmeisesti pelit jatkuvat täällä, koska sitten maanantaina. Tervetuloa.